Et... Joo. Kyllä. Välillä nuo pyörivät. Jep. Ne on vähän... Under pressure! Yksinkertaisempaa. Pushing down on me! Aivan. Pushing down. Koska kakkosessa oli jääleveleitä. Mitä siis puhuu? Mä en kattonut hinttiä. No man as en for. En mäkään huomannut. En minäkään katsonut hinttejä. Ai, kato kun vesilevelit on aina parhaita. Joo. Ja kela. Time trial, nice. Ihan. Miten tää on? Pitääkö rämpätä? Pitääkö pitää pohjassa? Tää nopea uiminen ei oikein oo kovin nopeeta. No se pikkuu se. Näköjään spinnaaminen onkin se ratkaisu siihen. Mä menen nopeammin spinnaamalla! Kun painamalla tätä. Tää on myöskin paljon vähemmän rasittavaa kuin tämän painon. Oho, sinä tullut isoksi ja sinua ei varmaan voi satuttaa kynää noin teitä. Se on vaan boksa. Mitä? Eri ääntifekti. Jep. Tämä näyttää kivalta. Jep, se on vaan sinne näin. Sitä pitäis päästä. Ei, sinne ei mennä. Voiko tuota tappaa? Oi. Nyt minä otan paikkasi! No mulla on rajaton määrä happea ilmeisesti, joten mennäs. No meillä on tossa tommoset niinku... Tommoset... Mä kyllä luulin painavan sitä nappia. Ei, kun sä käännyt ympäri, niin silloin ei voi pyöriä. Terveisin. Devit. Kyllä voi. Just silloin, kun siinä on vihollinen vieressä. Just silloin, kun se olisikin hauska pelisuunnittelu. Olet liian veloissasi siitä. Ei pysty tekemään kahta asiaa samaan aikaan. Mä oon nähnyt vaan pikkasen näistä jotain ekoista leveleistä. Mä tiedän, että on sukellusvene jossain vaiheessa. Ai niin, semmonenkin. Tässä siinä on se. Minä tuosta tarvitsen. Voin mennä sen ohi. Ilmeisesti. Oi vittu, tää tuntuu kamalalta. Oi jumalalta, tää tuntuu ihan hirveeltä. Miten mä... Se ei tehnyt sitä äsken. Äsken kun mä tein sen, se vaan kääntyi ympäri. Mä painoin... Okei. Okay. Tää kääntyy erittäin pienestä muutetaan ja ei myöskään ollenkaan pienestä. Kato niinku silleen... Käänny. Hmm. Joka kerta kun mä sanon käänny, niin mä käännän vastakkaisen suuntaan. Käänny. Se muuten on laatikko, joka pyörii. Oi se... Se ei ollut niinku... Varmaan hyvältä. Okay. Se ei ollut niinku vielä ajoitettu. Okei, okay, täällä voi tuhota ympäristöä vai sitten? Tuhotaan... ekosysteemejä. Siltä vaikuttaa. Ahaa. Tämän siellä takia on jostain syystä laatikko siellä ei. Sisällä. Joka ilmestyy. Vittu tää kääntyminen on millään nyt niin vituttaa. Siellä on tullut. Tää tulee olemaan kiva. Ai, mä en voi mennä pohjaan samalla tavalla kuin aiemmin. Oh, tää on ihan... Tää on kyllä niin niinku... Pelaajan pahin painajainen. Mitenköhän tommos laatikon pitäis niinku pomputtaa? Siin levelissä. No, eiks mä saanut äsken siitä hedelmiä ihan kuten tavallisesti? Ah. Tää on niinku niin... Hyvästi. Ne on niinku eri ääniefekit checkpointeilla. No. Nyt siitä kuuluu jopa semmonen pieni jingle. Eikä vaan semmonen... Kyllä. Oi voi voi voi! Sinä siellä. Minä täällä. Joo mä tiedän. Koitin niinku just laittaa silleen, että noin eikä eikä haista sinä paska. Ja mun on pakko ottaa sut teidän boksit. Koska koralli ei voi rikkoa ilman räjähteessä ilmeisesti. Mitä niinku... Aiemmin kun oli vittu sillä saatteli spinnauksella mä pystyin niinku menemään, mut nyt mun pitää niinku mennä alas, että mä voin tähdätä, että mä voin tuhota! Ne kai tässä warpissa on aika paljon semmoista, että niinku vehiklejä on ihan vitusti. Kuulin, että moottoripyörätasot on just painajaista. Siitä footagea mitä olin nähnyt siitä jo
mitään. Kauhean ollut semmonen... Mikä sinä? Siinä olisi ollut se miina. Ai. Sä vaan osaatit sen vaan ennen kuin se saa puruulle. Niin... Tää toimii. Niin. Sähkötä mut kuoliaksi. No siellä käydään kuitenkin jossain vaiheessa uudestaan. Koska jos oikein ymmärtänyt, niin jokainen leveli käydään pakostikin uudestaan. Koska jos aiko vetää. Kaimpaili. Koko? Jep. Pitää käyttää kokoa? Kyllä. Mun on pakko käyttää koko. Kyllä. Mitä tästäkö tästä? Koska Crashilla on jääkarhu. Hold run for top speed control. Jep. Koska jostain syystä Kiinan muurilla on pieni tiikeri. Syys Kiinan tiikeri. Mut niinku siinä muurilla. Muurin päällä. Tällainen niinku tiikeripeltu. Mä heti huomaan, että nyt on niinku, nyt on se, että millä puolella on. Kumman sä ottaisit, jääkarhu vai tiikeri? Eli täällä voi... Jaa. Olisin varmaan alun perin ottanut jääkarhun, mutta se ei enää haukua. Tää niinku siis boostas? Oliko se 4? Niin niinku painaa, mutta se vähän niinku... Okei. Okay, niin. Mä saan tommonen... Näin. Ahaa, pidä sitä pohjas. Pidä pohjas. Oi, sä oot. No niin. Voi vittu, mulla oli... Mennäs. Oi voi, toi tota tiikeri käy mikä enemmän sää. Jälleen kerran, mä en oikein tiedä, miksi mä haluaisin puuttaa, kun paitsi jos on time trial. Varmaan. Tai sit jos tulee semmonen kohta, missä pitää tehdä. Mä myös maastoutuu aika hyvin tuohon taustaan. Okei. Okei, tossa mä vähän puustin sen tiedä, että tarvitsi. Se on leijoja. Joo. Mä en näistä naruu. Ehkä ne on niinku... Yrittääks mä niinku luulla, et nää ois oikeet lokkeemmin? On myös hyvä kysymys, miten leija aiheuttais... Kymppi kautta 10 tämä peli. Täydellinen peli. Saan ne huomauttaa. Niin, kenelläkään jotain palautanut. Vittu soikoo toi kääntyminen. Jep. Huomaa heti sen huonon puolen. Kääntyminen on oikein kivaa. Kun jos esimerkiksi on hassu käännellä, niin tätä on... Kiertynyt tähän. Murr. En oo se murisee niinku kunnon tiikeri, mutta sitten se maukuu kissa. Ei oo ku Simba. Se on kun minä ei oo ees niinku Mufasa, se on vaan sille ihan omaa luokkansa vittu. Sieltä tulloo. Kyllä, ne on ylhäällä. Ylhäällä. Mennään tähän. Voiks noista, niin myös katselen, voiks niin hypätä päälle. Joo, sun pitää nähdä etukäteen, että siellä on noin. Tuo niin kuin ne. Missä se on? Missä se on? Tadaa! Jee! Aaaaaah! Okei, okay, Tikru on paras muuten. Miten, miten? Hetkinen, eikö siinä ollut bokseja aiemminkin? Sehän siinä alareitilla. Niin. Ei. Ei tossa. On muuten teen tätä vaikka... Meillä oli yksi vaikka meillä on paljon vähemmän elämiä hukattavaksi, niin me silti teen tota. Mä menen vaan läpi nyt. No. Okei. Okay. Mä vaan en tiedä mitä mä oon. Okei. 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 Tommonen. Tommonenkin vaan. Se on se. Loti. Okei. Ole nyt osa tätä muuria sitten. Oh. Siellä on okei. Okay. Kato kuinka pienistä pitää olla. Tää viittoa. Mä olisin vaan puustunut muuta, vaan mä en arvannut, että mun tulee niinku tämmönen. Tämä niinku missään sit noin boksit. Eikä se on hyvä tietää. Siinä ois varmaan... Eikä se on ansa. Siinä varmaan ois pitänyt boostata. Tää on aika vaikee ekaks tämmöseks leveliks. Okei.
Okei, okay, mitä on fysiikat? Oi herra jumala! Oh! Ui, oi, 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 oi. Se on olla ummetusta. Olisiko tää niinku missä on... Nyt pitäis olla se Last Guardian juttu, että missä on se nappi rapsutusta varten? Kissaelämät vaatii rapsutusta silloin, kun... Tikru on virallisesti parempi kuin vittu jääkarhu. No ainakin nyt, kun toi vittu jääkarhu ei hauku. Vittu. Oh. Se haukkui vanhassa pelissä, miksi? Se on uudestaan tossa haukkuu jääkarhu. Sam! Sam! Eli välillä pitää hypätä ylös, välillä ei. Ne. Pitää vaan hoksat huomata, niin se on. Kyllä mä haluun yrittää uudestaan. Eli me ei varastettukaan niitä. Miksi se tuli tästä nytte? Se on kai sitten, mulla on kerätty 3. Se on semmonen triggeri varmaan. Se on ryhtiäinen! Käy joku ääni se oli. Eli kyllä näin aiemminkin joku tyypi, jonka päällä pystyy sitten ehkä hypätä. Niin, mut siihen kanssa bokseisiin mä tulin. Missä sitten oli siinä? Mä en muuten yhtään nähnyt tuossa toisen on boksia. Niin kuin, se on kato foreshadowing. Tuossa niinku näkyy, nyt ne on boksit alhaalla. Mä nyt mokasin sen, mutta... Oi vittu, soikoon! Sä voisit vähän enemmänkin, mutta... Missä on? Aa, kulta pieni. Joo. Mä en ole kissa-ihmisiä, mutta... En mä kissa-ihmisiä, mutta tiger-ihmisiä voi olla. Joo. Mites se laulu menikään? Ei todellakaan minä ainakaan. Se on jotain ihanaa, jotain olla jotain. Ei mitään. Mä pitää niin kovaa kääntää, mä ennen niinku edes toiselle puolelle. Tää on vaikeampi kuin... Oi satana. Se on vaikeampi. Tää on vaikeampi kuin Mäki-auto. Se on tikkaa. Joo. No. Eli onks tää niinku Kiinan muuria just rakentamassa? Joo. No. Täällähän sitä kysätään. Ja sit on vaan jättänyt semmosen kristallin lojumaton. Goodbye! Everybody. Tää on kyllä niin. Se ei noudata mun ymmärrystä. Se niinku on kääntynyt koko ajan vähän. Niin sit kun mä koitan kääntää sitä, niin, mä otan huomioon sen määrän, mitä se on kääntynyt jo. Mikä tarkoittaa, että tulos on väärä. Jep. Sen kun menee just, se juoksee hyvää matkaa vinosti, kun mä vaan näpäytän. Vähän niinku se, että kun semmonen... joku laskuohjelma vaikka ja sitten se näyttää sille, että onko tämä väärin tai oikein. Ja sitten se, sä laittanut oikein vastauksen, mutta teet sen väärällä formulaalla. Ja sitten se, että niinku väärin vastaus oikein. Mä oon koko ajan hypännyt tuon lankutyypin yli, mutta mä en ole missään olisi tiennyt, miten mä oon oikein onnistunut siinä. Niin kato, miten... Eikö sä hyppäsi tarpeeksi myöhään siinä? Olisiko se helpompaa speedappaa sitten hypätä vaan sen ohitse sitten? Siin niin, mutta kun mä olin siis on tehnyt ilman sitä ja mä oon miettinyt, että miksi se onnistunut. Koska pikku takkaan. Ai se olisi tullut tuostakin napista. Nyt mä boostasin, mutta se ei riittänyt. Eiks pitänyt pitää pohjasta jotain vai? Pidin sitä pohjassa. Mikä on tämä peli? Mikä on tämä taso? Mitä on nämä fysiikat? Niin luostaa kunnon! No nyt mä menin siihen joka tapaan! Kannattaisko hypätä seuraavaksi vasemmalta? Paskat saatana! Potkin ilmaa! No kyllä seuraavaksi hypätä vasemmalta mä hypätä aikaisin. Mä vaan koitan bugailla sitä niinku mä luulen, että se on aiemmin. Mä niinku menen jotenkin vasemmalle ja sitten taas oikealle. Niinku... Okei, se mikään vittu ei onnistunut. Juokse sinne. Jännätä, niillä on edelleen lasit. Kiinan aikaan. No oikeastaan, mä oon aika... Luulen oikeastaan... Koitaanko vaan niinku... Mistä se edes hakee näitä jätkiä? Näyttiinkö toi siltä, että mulla oli kontrol? Voi vittu! Nyt herra kysymys, mistä vitusta Cortex palkkaa näitä jätkiä? Miks näitä saman näköisiä jätkiä, totta kai huomioon. Voi! Kenestä?
Tarkoitsi se on päätä, että se olisi Cortex. Okei. Nyt mä taidan oikeastaan muistaa, mitä ne sanoo. Että se tulee nopeammaksi ajan myötä. Eli niinku se ei oo vaan silleen, että aamu painan boostaa sitä ja sit se on niinku se kiihtyy. Niin se ei oo niinku vakosessa. Mulla on niinku eri kiihtymisen tasot. Mä en oo ihan varma mikä on vielä top speed. Se on sitten kun kuuluu semmonen mekaaninen robotin top speed. Toi ei toimi noin, mitä vittu. Mä en te kuvitella noin mulla silmä, se on paljon karmimaampi auto. No. Joo. Mut sinänsä niinku... Joo. Anna se hyss, anna se timangi. Suoraan IP:stä. Paskalla. Like a true slob. No, jos se kello. Katsotaas. Tässä on vielä aika. Boneyard! Tiedätkö mihin suuntaan me mennään nytte? Voi ei, unlock a new path by any in the red gem elsewhere. Aha, taaksepäin. Jep! Kysymys on, kuka meitä seuraa? Oi. No, siellä näitkin. Rhinosaurus. Triceratopsi. Mikä kaikki on keino vesi. Okei, laava. Kyllä. Okei. Tukki. Tää tuntuu... En tiedä vielä, mutta tää tuntuu pahemmalta kuin aiemmin. Oh, nyt mä en ottanut näitä sitten. Hei! Mutta kysymys on, että onko tässä pelissä silleen niinku tossa jääkarhu ja lumipallolla yleensä, että se tuhoo meidän puolesta ne boksit. Koska siis se on tässäkin silleen, että me osaa olla niinku ne. Kyllä. Voisi. Ennes niinku, miks mä yrittäisin noita? Joo, kai silleen, jos sä yrittäisit tätä yhdestä, se haha, sä oot siinä. Mä en uskalla tulla alas jostain syystä. Mut se isompi kuin aiemmin. No, vaan lähempää. No se vaan noin, että sä oot isompi kuin se edellinen. Kyllä se sama on. Se vaan niinku... Ai. Okei. Okay. Mä oon sen merkein ilman käyvälle reunalle, mutta okei. Okay. TNT, jälleen kerran vähän niinku... Väripaletti antaa helposti ymmärtää, että ne on ihan oransseja jotain kaiken punaisuuden takia. Et sä ymmärrä, tässä pelissä pitää kattoo jopa tarkasti. Kohtalampu koko. Joo. On mun muut sanoo, että... Joo. Nyt mä menen. Okei, ruoho hidastaa. Niin, olis toi kuolema? Se oli vissiin kuolema. We have to find Ray Drain. Mitä vittu sinä olet? Se on sukeltaja. Okei. Tai jotain. Airo, toi on varmaan oikeesti jotain lapsia säikäyttänyt. Vittu, toi on joitakin lapsia säikäyttänyt. Jumalauta. Täys mustas kyllä. Se oli oikeesti ihan alta tunteva. Kinossa. Ja nyt onks ylöpohjalla menoo. Ehkä ne vaan väistetään ja ne menee. Ah, mä kattelin, elikkä onks eri leveleillä tosiaan eri bonus alustat. Näyttäis oleva. Attention to detail? Niin mä just mietin, et silleen se on oikeesti aika hyvä. Niin kuin kakkosessa ero oli vaan silleen, että joko se on semmoinen platformi, tai sitten hyppäät sinne. Ne. Tai niin sitten molempi, että se on platformi, joka on hajosu alta, ja sä hyppäät sinne. Unohdin jo, että koko tekee teippu täältä sinne. Kuinka alas tää pitää ottaa? No nyt sä voit hyppätä sen päälle. Niin, jotenkin luulisin, että... Koska tuolla on. Ai. Siinä on se ase. Kaikki on hallinnassa. Kato, kun koko näyttää niin isolta just tämmöisessä. Oi, okei. Okay. No on ne hiukset, ne. Joko mun... Kuinka on niin paljon isompi sen päältä? Tätä on hyvin marginaalisesti. Siinä ei ole pitkää kuonaa. Kaikki kaikki bukset.
Joo. Ja tuo kaikki aika oli pakko käyttää. Kyllä. Ja siihen, että mä lähdin sieltä bonusia. Taltapa tulee! Mä en nähnyt sitä yhtään muuten. Niin. Joo. Mutta niinku koko leveli ei se oo sitä niinku... Toistaiseksi sanoin, mä tykkään siitä, miten paljon vaihtelua näissä jossain paikoissa on. Meillä on nyt esimerkiksi menty metsästä vähän semmoseen luukemaastoon. Nyt olemme jossain... Ja nyt me ollaan vulkaanisella alueella. Oi pojat. Miten tukka kun kamera kulmaa kääntyy. Niitä pain. Moi. Nyt se on... Se on joku toinen varmaan sitten. Tää on niinku ihan tämmösen kivessä luolassa. Siinä jos lähti se liikkeelle ennen kuin sä saat checkpointin. Niin sä saat Oh, nurmita. Olen lento. Ja tää on tää juttu. Oi, on täydellisen huono ajatus. Olisiko se? No, katsotaan. Jep, se rikko. Onneks. Okei, nää laavat on niinku ekstra kusipäistä niinku... Joo, ilmeisesti pitää niinku valmis vaslaajata niitä sitten. Miinat oli kusipäistä, mut niinku näihin mä en oikeesti ehdi reagoida. No, ainakin tietää missä vaiheessa tulee ne. Tietää missä vaiheessa tulee. Niin. Joo. Okei, mun piti mennä läpi. Mä vähän ihmettelin, miksi timantti on siinä. Ja taas. Mä sain timantti, eiks vaan ajatella? Mä sain temaan mennä läpi. Siis se kuulkaa, koska missään joku boksi jotenkin maagisesti se... Hei, käynytkään niin. Ottaa se sun kädestä pois. Ei. Sitten se dinosaurus seurasi meitä ja saapuu tänne paikkaan kaikki all hell breaks loose. Ai, pois. Kaks timanttia. Elikkä onko se aika haaste? Mut eikö tässä vaadittu se geni? Punainen geni. Ai joo, joo. Se on se sitten. Mut joo. The Tiden. Kato, kun aika loppuu, koko taivaaseen. No, vähän liian kiinnostaa tästä asiasta nyt. Jee.